Täällä se on. No, mutta täytyy toi juosta vastaan. Mun peräs. Nyt se on mun peräs. Juokse, juokse. Tule tänne. Perrä. Toi ainakin pelastetaan yhden, niin se on hyvä. On aloiteltu. Ja generaattori ja mä rupeen korjaamaan sitä. Tuomasta mua päin ensin. Teleportta. Mä kun liian, että se ei voinut mennä tota. Lissanen se lähti, vittu se lähti perään. Naras se tulee vastaan. Ei vittu! Totta kai se hyökkää mun kippuun. Ei mä ykkäsi sinne. Koukki ihan vieres. Pudottu. Paskut tuttu. No niin, mutta näin tossa on koukki vieres. Mitä vittu tää nyt? Mä katson tää harakkaa, et se vittu materiaali soittuu mun edes. Tuo pelastaa. Tai juoksee se, se yhden tyypin perästä. Tässä siellä tyypit? Tää selviää. Perit se jo. No ei vielä, mut yks tyyppi just niinku luovutti ja no, pari tyyppi on ollut koukussa pari kertaa. Ome. Menee. Tuolla on molemmat. Aha, kaks kuolemaa. Mennään tänne vaan se oikealla siis. Mennään oikealla. Kemiin. Mä tänne yhtäkään just. Mä löysin yhden. Sä oot juos sen noita, et sä avaat. Tää on mun peräs. Voit avata tätä? Joo. Ei se ollu lähelläkään mua! Se koko vitun punainen juttu, ei se ollu ois koskettamassa mua! Se juoksee sinne, se tulee sinne! Mä tiedän. Joo. Se punainen juttu ei edes koskettanut mua. Mm. Lähti toi yhden randomin perään. I'm not the party owner. Oh no. Lähettiks ne? Vittu, lähettiks ne? Mitä vittua nyt oikeesti? Joo, ne taas lähe. Ai mitä? Okei, okay, joo. Ne tapoi kaks. No niin, nyt tulee. Nyt tulee suolaa. Mitä vittua? Lähti Bartti.